Remo täällä ja tätä piti ottaa. Troofihanttia, tää on viides troofihanttivideo ja tässä olisi kaksi troofia, mitkä vedetään maalivahdilla. Ensinnäkin varusteet ylle, voita ottelu käyttäjän ohjaamana maalivahtina missä tahansa tilassa. Ja sitten täällä on vielä parempi. Maalialueen valtias pelaa nolla peliä, voita käyttäjän ohjaamana maalivahtina missä tahansa tilassa. Näitä molempia voisi koittaa. Tuossa 0,9 suoritettu, tääkin on 5,6, näyttää helpolta. Katsotaan mitä tulee tapahtumaan, kun mä vedän sieltä, mistä aita on kaikista matalin ja pelaan, tai siis mun joukkueena on Neuvostoliiton maalivahti ja minulla on Vladislav Tretjak hallittavana maalivahtina. Ja tästä tulee nyt sitten se Japanin sota vuodelta 1905, eikös näin, kun painetaan L3 ja sieltä tulee maalivahti paikalle. Ja täältä kyllä pistetään tästä nyt ihan tämmönen tulokas. Jees. Tottahan toki. Mä en tiedä, että tää ehkä olisi ihan järkevintä vetää EASR. Mä yhden pelin pelasin, siellä hävittiin 5-2, vaikka olisi kyllä, vaikka hallittiin se peli. Mulla oli torjuntaprosentti joku 64,2 ja vastapuolen maalivahdin prosentit oli tyyli yli 90, että ei mennyt ihan tuupiin se kyllä. Jahas, nää aloittaa saman tien. Mä luulen, että mulla tulee olemaan aika helppo peli täällä, että miten helppoa on NHL 16 trofian hakeminen. No, ei sitä varmaan tän helpommaksi voi mikään tulla, mutta tässähän tulee näytettyä, että miten näitä hommia hoidellaan. Ja sit totta kai mä vedän heti revanssi, jos mä päästän yhdenkin maalin, koska... Mistä toi Tretjak saa sen liike-energian? Jaha, Morita pääsee tulee sieltä. Ui! Save! Mutta eikö nää näytä ihan jänskiltä nää varusteet, mitä mä laitoin Tretjakille? Eikö tää ihan legit melkeinpä? Näyttää, että sillä on kohon puumailla ja mustat teipit ja häkkikypärä ja ruskeat patjat. Ja pelinumero tietysti 20. Tuolla oli ton Neuvostoliiton legendajoukkueella tuli paljon päällekkäisiä pelinumeroita. Et jos katsoitte edellistä trofihunttia, niin siellä huomasitte heti, että Larionovilla oli väärä pelinumero, mutta siellä oli paljon 11 pelaajaa, paljon 8 numerolla pelaajaa valmiiksi. Ja näin, kaksi torjuttua laukausta ensimmäisen erän jälkeen. Ei oo todellista. Ei tää ollutkaan niin helppo. Noin! Siis mitä? En voi käsittää tätä. Onks tää jotain vielä helpompaa tapaa? Tommonen kaukolämäri, en ollu edes perhosasennossa ja siitä vaan. Paskamaali. Siis mitä, miksi toi ei olis maali? Siis uskomatonta, jos se ei oo maali. Siis mitä? Onks tää joku valmentajan haaste vai... Siis mitä? Siis tää saakin jotain kiinni, oho. Selvisin ensimmäisestä erästä jälleen kahdella. Mitä nyt ei oo niinku yhtään yhtä paljon viemistä kuin siinä edellisen kerran, kun selviydyin toiselle. Jee! Nyt Sugihara ei saa. Ja näin. Oma tiimi on tehnyt jo maalin, joten se meinaa sitä, että mun ei tarvitse pitää nolla tossa kolmansia. Kattokaa, mulla on jo 6 torjuntaa. Kunnon libero siellä maalilla. Enää 10 ja tää Neuvostoliitto on kyllä pitänyt kiekkoa hallus ihan kunnolla. Mulla ei ole mitään hommia täällä tähän mennessä. Ihme, kun tää vasta alkaa taso näyttää, että kaikki on tommosia ihmelörppöjä. Peli on kyllä niin hidastaa. 8 minuuttia enää. Ei, tässä ei saa käydä näin. Oi, siitä osui johonkin patioihin. Vitsi, mikä tuuri. Tuli taas semmonen, mä en nähnyt mitään siitä. Ja tossa olisi kyllä kannattanut olla jo perhosa, sen olisi ihan sama mikä oli. Okei, eli jos se menee jonnekin kulmaan, niin... Oi, enää 2.40, nyt ei. Älkää nyt menettäkö.
Ja minuutti enää, tää pitää kyllä ottaa koko viimeinen minuutti. Ja sieltä pääsee läpi. 56 sekuntia. Kyllä nyt tuntuu, että vähän helpolla taas pääsee, vaiksin oli se yksi paha paikka, mikä tuli. Ja se kun olisi mennyt, niin ai. Ai vielä tulee hyökkäykseen. Ei, kyllä ne ottaa kiekot pois. Pois. Ei voi mitään. Siihen keskelle nyt. Tää kone on kyllä fiksu. Siis ei oo. Onpas. No se on ainakin voitto. Voisi siitä ottaa yhden trofin huvikseen, vaikka päästäisikin nyt yhden maalin tässä viimeiseen puoleen minuuttiin. Ne saa aloitusvoito. Ne ottaa maalivahdin pois. Ai, ei, kyllä nyt kyllä. No ei tässä mitään, 3-0 näyttää siitä kivasti. Ja sieltä tuli neljäs vielä. Kyytää nyt 11,111, ei nyt ei tuu, nyt on kyllä sinettiä vailla tää homma. Kaksi trofii ykösellä, niinku, kaksi trofii yhdellä iskulla. Noin! Se oli semmonen libero-purku siitä, ja tadaa! Ding! Yksi varusteet ylle. Ja sitten ding! Maalialueen valtias. Ding! Trofeja vaan satelee täällä. Ja nauhoitus näyttää 24,5 minuuttia, että ei se nyt niin paha ollut. Nolla peli. Tuosta ei voi enää parantaa. Täydellistä. Täydellinen erä. Viime erä sujuu erinomaisesti. Voitto. Autoit menet voittoon. Se on pääasia. Matalat torjunnat. Hyvää työtä jalkojen välin tukkimisesta. Sijoittuminen ei palautetta saatavilla. Ja kokonaisuus B-miinus, jaahas. Laukaukset 28,8. Mä en oo ees tähdistössä, Hyvät nää taklaukset. Aika fyysistä peli oli taas. Joo. Seuraaviin trofihuntteihin. Nyt tuli siis kaksi samaan aikaan. Loistavaa. Ja voikohan tästä enää parantaa? On CV kaiken näköistä saatavilla, mutta katellaan miten niitä nyt sitten hoitelee sieltä jatkossa. Mutta tää oli tästä tältä erää. Jihuu.